Oikein mukavaa syyskuun ensimmäistä päivää ja tervetuloa mukaan MY Studio-webinaariin. Minun nimeni on Simo Kekäläinen ja on kunnia olla täällä tänään teidän seurassanne. Kesä on ohi, syksy on tulossa ja niin myös mikroyrittäjän studio palaa jälleen sorvin ääreen, kun tänään keskustelemme siitä, millaista on ponnistaa yrittäjäksi korkeakoulutaustasta. Teille arvon vieraat, jotka liitytte tällä kertaa ensimmäistä kertaa mukaan MY Studiota katsomaan, niin teille kerrottakoon, mistä tässä oikeastaan on kyse. MY Studio on Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutin järjestämä webinaari, joka avaa uusia näkökulmia yrittäjyyteen, osaamisen kehittämiseen ja yrityksen johtamiseen. Näiden ohjelmien aikana me kurkistamme yrittäjän arkeen ja yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen. Täällä meidän vieraanamme ääneen pääsevät niin yrittäjät, tutkijat, yrityspalvelutoimijat sekä muut elinkeinoelämän vaikuttajat. Keskustelussa yhdistyy tutkimus, yrittäjien tarinat sekä konkreettiset vinkit siitä, joiden avulla monimutkaisemmatkin ilmiöt saadaan pureskeltua helposti ymmärrettäväksi kokonaisuudeksi. Muistutan tässä vaiheessa, että tämä webinaari tallennetaan ja tekstitetään myös myöhemmin katsottavaksi. Tänään meillä on ilo toivottaa vieraiksi oikein hieno kattaus eri alojen asiantuntijoita. Ja sohvalla minun mukaani liittyvät tänään Jari Joutsenvaara, joka on perustajajäsen ja hallituksen jäsen Muon Solutions-nimisessä yrityksessä. Ja toimit myös projektipäällikkönä Oulun yliopiston Kerttu Saalasti -instituutissa. Tervetuloa, Jari. Kiitos. Sen lisäksi meillä on myös Ville Saarenpää, joka toimii projektiasiantuntijana Oulun yliopiston innovaatiokeskuksessa sekä liiketoiminnan asiantuntijana Mikrobiot-nimisessä tutkimuslähtöisessä yrityksessä. Ja Ville, sinä olet yrittäjyysyhteisötaustainen aktiivi. Tervetuloa. Kyllä vain. Kiitos. Tämän lisäksi meillä etäyhteydellä liittyy mukaan myös akavalaisten yrittäjien puheenjohtaja Timo Saranpää sekä yrittäjä Heidi Savolainen. Mutta ennen kuin menemme varsinaiseen keskusteluun, niin muistutan myös teitä arvon katsoja, että kannattaa pitää ääntä tuolla sosiaalisessa mediassa, eli hashtagit MyStudioWebinaari sekä hashtag korkeakoulutettu yrittäjä, niin näytetään tuonne sosiaalisen median maailmaan, että me olemme täällä olemassa ja keskustelu sen kun vain kiihtyy. Ville ja Jari, me pääsemme kohta vauhtiin teidän kanssanne tämän päivän aiheesta, mutta katsotaan ensin videolla Heidi Savolaisen tarina. Heidi Savolainen on eräopas ja yrittäjä Seikkailuapinat Oy:ssä ja tarjoaa luontoretkiä myös sellaisille asiakkaille, joille luontoon pääsy ei ole itsestään selvää. Esimerkiksi sokeus ei ole retkien este. Seuraavalla videolla Heidi kertoo oman polkunsa korkeakoulusta yrittäjäksi. Moikka! Mun nimi on Heidi ja mä kerron nyt, miten musta tuli luontomatkailuyrittäjä. Mä oon kasvanut lapsuuteni yrittäjäperheessä ja vannonut pienestä pitää, että musta ei sitten ainakaan todellakaan tule yrittäjä. Että ihan mitä tahansa muuta, mutta ei yrittäjä. Ja lukion jälkeen mä hain opiskelemaan kauppatieteitä ja toisella yrittämällä pääsinkin sisään Tampereen yliopistoon. Se taisi olla vuonna 2001. Ja mä valitsin pääaineekseni yrityksen hallinnon ja sivuaineeksi kansainvälisen liiketoiminnan ja turvallisuusjohtamisen. Ja nyt kun sitä ajattelee tällä hetkellä, parikymmentä vuotta myöhemmin, niin oikeastaan mä teen juuri näitä hommia edelleenkin. No, mä valmistuin kauppatieteiden maisteriksi sitten vuonna 2008 ja sen jälkeen mä tein ulkomaankauppaa useamman vuoden. 2013 vuonna mä totesin, että kerran täällä vaan eletään ja mä haluan tehdä sitä, mistä mä tykkään. Ja päätin hakea kansainväliseen eräopaskouluun Treduun Kurun toimipisteeseen. Yllätyksekseni mä pääsin sisään ja yhtäkkiä jakkupuvut ja korkokengät heitettiin nurkkaa ja mä olin toimistotyöntekijänä peukalo keskellä kämmentä keskellä mettää. Se koulutus kesti 10 kuukautta. Ja aika nopeasti mulle selvisi, että luontomatkailuala on se mun juttu ja käytännössä mä irtisanouduin mun vanhasta elämästä totaalisesti. Ja mä tein sitten hetken töitä muille firmoille. Mutta saman vuoden syksyllä mä tajusin, että mä haluan tehdä asioita vähän omalla tavallani ja vastoin mun lapsuuteni päätöstä mä päätin ryhtyä yrittäjäksi. Ja mä perustin Seikkailuapinat -nimisen yrityksen.
Mä halusin alkaa tarjoamaan luontoon pohjautuvia elämyksiä, aktiviteetteja ja matkoja niille, kelle se ei ollut välttämättä itsestäänselvyys. Mä halusin räätälöidä tuotteita eri asiakkaiden toiveiden mukaan, sillä mä koin, että kaikki haluaa erilaisia asioita. Ja yksi niin sanottu semmoinen pulkkituote, niin se ei vaan sovi kaikille. Ja ei mennyt kauaa, kun samana syksynä mä tapasin semmoisen amerikkalaisen markkinointiosaajan ihan muissa ympyröissä. Ja mulle oli heti selvää, että mä haluaisin hänet avuksi laittamaan mun yrityksen maailmankartalle. Mä tunsin, että toi on se tyyppi, kenen kanssa meillä kemiat kohtaa. Ja me sovittiinkin heti, että hän tekisi apinoille nettisivut, laittaisi somen alkuun. Ja hänestä tuli mulle semmoinen oikea tukipilari. Mun toiminnan tavoite oli alusta asti olla kansainvälistä, mikä ehkä poikkeaa siitä normaalista luontomatkailualan startista, jonka useimmat yrittäjät ottavat. Tai millä tahansa alalla, niin usein aloitetaan siitä kotimaasta tai lähimarkkinoilta, mutta mulla oli heti se fokus siellä maailmalla. Koska mä olin yhtäkkiä päätynyt täysin vieraalle alalle, niin mä koin, että mun oli jatkokouluttauduttava. Ja mä hainkin useille erilaisille lyhytkursseille, ja oikeastaan koko mun yrittäjäuran ajan mä oon opiskellut jatkuvasti jotain työn ohessa. Ja mulla on nyt paljon erilaisia matkailualan tutkintoja, joilla mä oon kartuttanut mun osaamistani. Ja opintojeni suurin anti siitä tutkinnosta riippumatta, tai jostakin lyhytkurssista riippumatta, niin se suurin anti lienee kuitenkin siinä verkostossa, jonka mä oon opiskelutoveroistani tässä sitten vuosien varrella muodostanut, että nyt mulla on toimijoita ympäri maan, kenelle voi aina soittaa, kun on joku keikka jossakin päin maata, niin aina löytyy niitä toimijoita ja kumppaneita. Kiitoksia Heidi tästä erittäin inspiroivasta tarinasta. Ja Heidihän tulee meillä keskusteluun mukaan tässä loppupuolella, jolloin otetaan yleisökysymyksiä. Joten muistakaa laittaa sinne chattiin myös yleisökysymyksiä meidän vieraille, niin saadaan kuulla sitten teidänkin ääntänne, arvon yleisö. Mutta Ville ja Jari, tuossa Heidin videolla kävikin aika selvästi ilmi, mitä korkeakoulutettujen yrittäjyys oikeastaan tarkoittaakaan. Sehän viittaa ensinnäkin yliopistoissa ja ammattikorkeakouluissa tapahtuvaan yrittäjämäisen toiminnan moniin muotoihin. Ja luonteeltaan siellä on sellaisia asioita kuin oman koulutustaustan kautta hankittujen pätevyyksien käyttäminen, yritystoiminnan hyväksi, verkostot, kansainvälisyys ja näin edespäin. Ja nykyään tilastotkin kertovat, että yhä useampi korkeakoulutettu valitsee yrittäjän uran. Ja Jari, jos mä aloitan sinusta, niin näinhän on käynyt myös sinullekin. Pystyisitkö vähän lyhyesti kertomaan omaa taustaa ja miten päädyit yrittäjän yrityksen perustamisen uralle? Joo, siis mä olen taustaltani fyysikko, mikä ei ehkä ihan ole tyypillinen tausta yrittäjyyteen, mutta pitkällisen tutkimuksen kautta meillä oli tavallaan semmoinen murros tulossa meidän tutkimusryhmässä ja todettiin, että meidän tutkimuksesta voisi olla potentiaalia liiketoiminnaksi ja sitten sitä kautta lähdettiin sitten porukan kanssa testaamaan ideaa ja saatiin itse asiassa myöskin Oulun yliopiston innovaatiopalveluita tämä proof of concept -rahoitus, millä sitten pystyttiin kartoittamaan potentiaalisia asiakkaita meidän idealle ja sitä kautta sitten todettiin, että tässä on oikeasti tarvettakin, niin sitten lähdettiin viemään yritystoimintaa eteenpäin. Siinä tuli jo ansaitut kiitokset myös Villelle ja Innovaatiokeskukselle, mutta tämä teidän yritys, jonka mainitsit, on nimeltään Muon Solutions. Mistä siinä on kyse ja miten siinä huippututkimus kaupallistettiin? Joo, meillä siis toi tutkimus, mitä tehtiin, niin liittyy siellä kosmiseen säteilyyn. Ja se saattaa pölisyttää hilsettä monellakin, mutta kyseessä on ihan luonnon taustasäteily ja sen hiukkaset, mitä myonit, ovat hyvinkin läpitunkevia. Ja me ollaan tutkittu sitä pitkään maan alla ja että ollaan päästy eroon muun muassa auringon vaikutuksista ja todettiin, että sitä voidaan itse hyödyntää ihan samalla tapaa kuin röntgensäteilyä hyödynnetään lääketieteellisessä kuvantamisessa tai teollisuudessa. Ja sitten lähdettiin miettimään, että tätä kautta niin voitaisiin lähteä tarjoamaan kuvantamisteknologiaa, palvelua sitten erityyppisille asiakkaille niin teollisuuden puolella kuin sitten esimerkiksi kulttuurin puolella arkeologiaa ja tätä kautta päästiin sitten liikenteeseen.
Teilläkin on kyllä todella upea tarina siitä, miten tutkimus on muuttunut liiketoiminnaksi ja nyt toiminta vaan jatkuu, eli olette päässyt kehittämään toimintaa edelleen ja mitä kaikkea onkaan tulossakaan. Joo, meillä on 2016 on perustettu firma ja nyt ollaan päästy niin kuin hyvään sitten vaiheeseen, että ollaan pystytty palkkaamaan jatkuvalla tahdilla porukkaa lisää asiantuntijoita mukaan firmaa ja sitä kautta laajentamaan tätä sitten osaamispiiriä. Ja tuossa mitä oli videossakin esillä, nämä verkostot, niin ne on äärimmäisen tärkeitä, että löytää niitä oikeita ihmisiä, oikeita osaajia, joiden kanssa ne kemiat sitten myös natsaa, jotta se yhteistyö on kannattavaa. Näistä eri tekijöistä menestykseen päästä vielä puhumaan tuossa vähän myöhemmin lisää, mutta Jari, kerro vielä tiivistetysti, miksi se yrittäjyys tutkijasta yrittäjäksi niin oli sinulle se oikea valinta, jos näin voi sanoa? Se vapaus ja se, että on käytännössä vastuussa siitä, että asiat etenee, yritys menestyy, tulee sitä keikkaa, millä saa sitä voita sitten leivän päälle. Ja käytännössä se, että kun on yliopistolla tehnyt paljon projekteja, ja projekteissa on myöskin se, että se projekti täytyy ensiksi saada, ja yrityspuolella tavallaan se, että on, pitää myydä ja saada projekteja asiakkailta, niin se ero siinä mielessä ei ole kovin iso, mutta ehkä se vapaus, mikä yrittäjyyden ja yrittämisen kautta on se motivaatio siellä taustalla. Se oli todella hienosti sanoitettu. No Ville, sinä tosiaan toimit projektiasiantuntijana Oulun yliopiston innovaatiokeskuksessa ja te autatte elinkeinoelämää muun muassa hyödyntämään tutkimustuloksia ja osaamista liiketoiminnan kehittämisessä, mutta tuette myös erittäin paljon tutkijoiden ja yritysten välistä yhteistyötä. Kuulit nyt tässä Jarin tarinan, niin oliko tämä semmoinen tyypillinen tarina, mitä täällä yliopistossa kohtaa hyvin usein? No, sietäisi kohdata useamminkin. Oikein hieno tarina on kyllä, että kun se pääsee tuohon pisteeseen asti, niin kyllähän se on positiivista. Sieltä tuli jo selkeä viesti, että mitä varmasti on kehitettävää, mutta kertoisitko lyhyesti, että millä tavoin innovaatiokeskus tukee korkeakoulutettujen yrittäjyyttä? Minkälaista toimintaa teillä on? Kyllä vain. Voisi ehkä tarkentaa pikkusen, että me tuetaan Oulun yliopiston alla olevia tutkijoita ja opiskelijoita. Eli korkeakoulu on ehkä laaja konsepti. Mutta siellä löytyy sitten esimerkiksi proof of concept -rahoitusta ja tukea muun muassa research to business-hankkeisiin. Ja patenttiasiat, keksintöasiat, nämä pyörii innovaatiokeskuksen kautta. Ja sitten tietenkin löytyy tämmöistä sparrailua ja avustamista näihin henkilöille, joita kiinnostaa tämä yrittäjien polku. Eli varsin monipuolista toimintaa ja kuten sanoit, niin aika lailla ovet ovat avoinna, että sinne saa lähteä vähän soitellen sotaan kyselemään, että minkälaista apua voisi löytyä. Erittäin mieluusti. Juuri näin. No Ville, sinulta itseltä löytyy myös paljon yrittäjyystaustaa. Olet ollut muun muassa Oulun yrittäjyysopiskelijayhteisö Oulu ES-hallituksessa ja muutenkin Oulun startup-skeneessä hyvinkin aktiivisesti mukana. Niin mitä sinä ajattelet, minkä takia nämä tilastot, jotka kertoo siitä, että yhä useampi korkeakoulutettu kiinnostuu yrittäjyydestä, niin mistä se oikeastaan johtuu? Uskaltaisin väittää, että näkyvyys on iso juttu. Että nämä on ollut paljon enemmän viimeisen 10 vuoden sisään näkyvillä. Ja toiseksi se ilmapiiri on myös sitä kautta muuttunut. Siellä tapahtuu hienoja asioita ja tämä taas rohkii sitten muillekin, että mitä jos minäkin vähän kokeilisin. No niin, positiivinen sana kiertää, niin silloin saa ihmisiä kiinni. Kyllä vaan. No nyt ollaankin vähän jo taustotettu tätä korkeakoulutaustaisen yrittäjyyden ilmiötä. Ehkä kysyisin teiltä molemmilta vielä, että tässä jo pikkusen sanottu näitä erityispiirteitä ja tekijöitä, jotka siellä vaikuttaa, muun muassa verkostot, omat taustat, viestintä, mutta onko jotakin muita tekijöitä, joita kannattaisi tässä korkeakoulutetun yrittäjyydessä ottaa erityisesti huomioon? Vaikkapa, no Ville, anna mennä vaan. Joo, no tämmöinen uteliaisuus ja uskallus on ehkä ne isoimmat jutut. Että herkästi saattaa olla, että no en kai minä nyt tuonne lähde, että on kaikkia muutakin tekemistä ja siellähän on kauheasti riskiä ja tämmöistä. Niin sitä uskalluksen lisäämistä siinä voisi olla ehkä. Jarilta, sulla on löytynyt uskallus. Tähän uskallukseen ja näihin innovaatiokeskuksen avoimiin oviin, niin voisin siihen kompata kyllä se, että kun innovaatiokeskuksen toiminta on tullut tavallaan niin kuin isommin näkyviin, niin sekin on meillä ollut tavallaan se mahdollistaja siihen, että lähdettiin hakemaan sitä proof of concept -rahoitusta. Ja
se, että se on se kynnys mennä ottamaan selvää, keskustelemaan, sparraamaan omaa ideaansa. Se on varmaan se suurin haaste, koska se, että kun tekee tutkimusta, niin sitä ei välttämättä ehkä niin kuin ajattelekaan, että ehkä tästä voisi viedä liiketoimintaa, tai se, että kuinka paketoida se oma osaaminen tuotteeksi, joka voisi jotakin kiinnostaa. Niin näihin keskustelu sitten asiantuntijoiden kanssa, meillä tietenkin innovaatiopalvelut siinä tosi hyvänä sparraajana, niin auttaa asiaa ja auttaa vähän hahmottaa sitä, että onko tämä hyvä idea, pitääkö sitä vähän vielä jalostaa vai lähdetäänkö suoraan täydellä höyryllä eteenpäin. No onko muita jotakin hyvin konkreettisia taitoja, joita yrittäjä tarvitsisi sitten siinä liiketoiminnan alkuvaiheen käynnistyessä? Ja onko teidän mielestäni meidän korkeakouluinfrastruktuuri tällä hetkellä sellainen, että sieltä löytyy myös niitä ihan yksittäisiä taitoja, joita tarvittaisiin? Onko Villellä siinä? No kyllä joo. Viestintä on ihan oleellinen palanen, että kun pystytään viestimään sen oman juttunsa eteenpäin, niin se helpottaa kaikissa asioissa sitten yrittäjyyspolulla myös. Viestintä tulee siellä ainakin isona tekijänä. Entäs Jari, oliko muita asioita liittyen vaikka yrityksen perustamiseen, myyntiin, tämmöisiä yleisiä taitoja, joita yrittäjyydessä tarvittaisiin? Se, että meilläkin on siis niinku teknologia, taustainen firma, ja toki tällä hetkellä menee tuon niin palvelumyynnin kautta, mutta se, että tutkimuksessa on hyvin, hyvin paljon lähtökohta on se, että pitää olla parhaat mahdolliset laitteet, jotta saadaan parasta mahdollista tutkimusta. Ja taas liiketoimintapuolella ehkä se mentaalinen muutos täytyy saada aikaiseksi sillä, että täytyy tehdä sellaisia laitteita, mitä asiakkaat tarvitsee ja mistä ovat valmiita maksamaan. Ja tämän oivaltaminen on ehkä semmoinen, niin kuin, ehkä se merkittävin asia tässä niin kuin yrittäjyysnäkökulmassa ja näihin niin kuin mitä yliopistolla on sitten tarjota palveluita tähän, niin toki nämä sparraukset. Omissa opinnoissani ei ollut yrittäjyyttä juurikaan, että kävin sitten innovaatiokeskuksen kautta itse asiassa yrittäjyyskursseja sitten tekemässä, että sai sitä hyvää taustaa sitäkin kautta sitten tähän toimintaan. Ja toki muillakin organisaatioilla on tarjota niitä koulutuksia, sparrauksia, ja niihin osallistuminen kyllä kannattaa, että meillä on ainakin porukka ollut tosi, tosi tyytyväinen siihen saamansa tukeen sitten. Upea kuulla. Haluatko Ville kommentoida? No joo, ja oikeastaan vähän lisätä tuohon, että myös tämä, että uskaltaa lähteä pukkaa sitä asiaa, niin siinä pitää olla myös oma aloitteinen. Siinä ei kukaan lähtökohtaisesti akateemista maailmasta pukkaa sinua ihan hirveän voimakkaasti, vaan siinä pitää itse olla vähän uteliaas, ottaa selvää, rupeaa tutkimaan asioita. Juuri näin, eli oma aloitteisuutta ja sitten sieltä löytyy niitä oikeita työkaluja itselleen. Kyllä, ja täytyy uskaltaa myös kertoa siitä omasta ideasta. Että monesti näitä hyviä ideita on, mutta eihän sitä voi kenellekään paljasta, koska sittenhän se joku muu vielä tekee siitä vaikka firman itselleen tai muuta. Niin täytyy uskaltaa. Eli avoimuuden kanssa vielä vähän sitten kehittymistä. Ihan lyhyesti vaan, kun huippututkimuksesta on ollut puhetta, Jari, teidänkin firman kohdalla, niin kysyisin teiltä molemmilta, että onko se huippututkimuksen kaupallistaminen ja keksintöjen kaupallistaminen, nehän on myös eri kategoriansa, niin onko se helppoa vaikeaa? Minkälaisia ajatuksia tästä? Oliko Ville sanoi innovaatiokeskuksen näkökulmasta? No joo, kyllähän siinä on aina haasteita. Huippututkimus itsessä ei välttämättä aina taivu kaupalliseksi ratkaisuksi, mutta jos on jo keksintötasolla, niin silloin se on jo huomattavan paljon nopeampaa ainakin. Sieltä löytyy. Jari. Perustutkimuksen niin kuin lähtökohdista, mitä meilläkin se tausta on, niin sen paketoiminen sellaiseen muotoon, että sen pystyy markkinoimaan palveluna, tuotteena, ja sitten se, että saa ne asiakkaat ymmärtämään, mistä on kyse ja mitä hyötyä sitä voisi heille olla, ja paino tällä jälkimmäisellä kommentilla, niin se on ehkä se suurin haaste. Ja se, että perustutkimuksesta on pitkä matka kovin usein sinne keksintötasolle, patentointitasolle ja sitä kautta sitten sinne niin kuin asiakasrajapintoihin, mutta se tuotteen, keksinnön, idean, palvelun arvon tavallaan julkituominen, että mitä hyötyä siitä voi olla, niin se on ehkä se iso juttu siellä. Se on prosessi, johon tarvitaan sitten myös sitä apua. Jep. Ja tutkijapuolelta, jos puhutaan, niin monesti siellä ollaan sen oman alueen
oikeita erityisasiantuntijoita, niin siellä välttämättä on niitä yritysvalmiuksia vielä. Mutta näitä pystytään sitten vaikka Research to Business-hankkeen kautta sitten lisäämään. Että sinne tiimiin palkataan tyyppejä, jotka osaa ne muitakin asioita. Ja sinä olet, Ville, jos olen ymmärtänyt oikein, niin tämmöisessä toiminnassa myös mukana. Kyllä vain. Joo, eli käytännössä olet siellä sitten niin kuin liiketoiminnan asiantuntijana auttamassa. Kyllä vain, tai liiketoiminnan kehittäjänä. Liiketoiminnan kehittäjänä, kyllä näin. Yes. Ja ehdottomasti näitä palveluja nyt kannattaa meidän mainostaa myös meidän kuulijoille tässä sitten mukaan. Mutta hei, palataan vielä teidän kanssa sitten näihin isoihin teemoihin, kuten verkostoihin, sparraukseen, kansainvälisyyteen, ja saadaan myös Heidi mukaan. Mutta tässä välissä me voitaisiin ottaa mukaan Timo Saranpää tuolta etälinjoilta. Ja Timo, sinä toivit akavalaisten yrittäjien puheenjohtajana, ja sinulla olisi meille tällainen pieni alustus korkeakoulutettujen yrittäjyydestä yleisesti. Niin jos Timo olet linjoilla ja kuulet, niin anna vain mennä, Zoomi on sinun. Hyvin kuuluu, Simo, toivottavasti sinne Ouluunkin. Mukava olla teidän kanssa linjoilla ja tässä pitkän linjan ekonomiyrittäjänä, niin ei voi kuin yhtyä valtaosaan siitä, mitä yrittäjäkollegat äsken esille toi, liittyen omaan yrittäjäpolkuun ja syihin ryhtyä yrittäjäksi jne. Niin erittäin hyvät tarinat, kiitoksia niistä näin alkuun. Mä sanon pari sanaa akavalaisista yrittäjistä ja sit yritän pureutua tilastojen kautta korkeakoulutettujen yrittäjyyteen. Tämä terminologiakin on tietysti tässä ihan hauska, että näissä valmistelukeskusteluissa on käyty, että on käyty sitä keskustelua, että puhutaanko nyt akateemisesta yrittäjyydestä vai korkeakoulutettujen yrittäjyydestä. Yksi termi, joka tulee useitakin termejä tässä munkin esityksen myötä vastaan, mutta siellä puhutaan myös tutkijayrittäjyydestä. JNE rakkaalla lapsella on monta nimeä. Me ollaan päädytty siihen, että me puhutaan korkeakoulutettujen yrittäjyydestä, eli kattaen silloin sekä yliopisto- että ammattikorkeakoulututkinnot suorittaneet. Mutta jos mä saan sieltä ensimmäisen varsinaisen dian. Ai niin, tuohon ekaan diaan liittyen vielä. Mä sanon yhden asian, eli näette tuosta alta, että tässä on aika useita lähteitä käytetty, ja tämä korkeakoulutettujen yrittäjyys on ilmiönä vähän noin niin kuin tilastoinnin näkövinkkelistä vielä haastava, että sellaista noin niin kuin kokonaiskuvaa ei kovinkaan helpolla yhdestä paikasta saa. Ja siksi mäkin aika usein, tämä on ihan tavallinen juttu, että kun näitä esityksiä teen, niin käytän kaikkia noita taustatahoja, joiden kanssa me Akavan sisällä ja sitten muiden järjestöjen, jos ollaan mukana niiden kanssa, hyödynnetään ja tuotetaan niin, että syntyy sitä kokonaiskuvaa, että millainen ilmiö korkeakoulutettujen yrittäjyys on. Mutta jos sitten saan tosiaan sen ensimmäisen, vain lyhyesti akavalaisista yrittäjistä. Meillä on yksinkertainen missio. Missio tavoitteena korkeakoulutettujen yrittäjien menestys ja hyvinvointi. Ja teemme työtä nimenomaan hyvin monimuotoisen yrittäjyyden puolesta. Et siellä on kaikki mukana, kevyt yrittäjistä, isoihin työnantajayrittäjiä, kaikkea mahdollista siltä väliltä. Heitäkö vaan seuraavaa. Meidän kokonaisuus on noin 17 000 yrittäjää. Siinä on kaikki sivu- ja päätoimiset mukana. Akavassa on liittoja 36, mutta kaikissa liitoissa ei ole ihan samalla tavalla yrittäjiä, että meillä on tässä 22 akavalaista järjestöä, niiden yrittäjäsenet mukana, plus sitten Akavan ulkopuolelta Ornamo. Muidenkin akavalaisten liitto, jotka ei ole tässä mukana, niin kanssa kyllä teemme tiivistä yhteistyötä. Että tämä on vähän tällainen, että välillä me ollaan Akavan brändillä matkassa ja välillä akavalaisten yrittäjien, että meille tärkeämpää on toi missio ja tehtävä, ei niinkään sen oman brändin kirkastaminen. Ja sen vuoksi hyppään vaan se seuraava yli, siinä on vähän tuosta meidän työstä. Jos joku haluaa nämä diat, nämä on jaettavissa ja saa kyllä. Mutta mennään lukuihin ja laitan vaan seuraava. Lähdetään tästä. Tämä on sinänsä, mä uskon, että tämä on aika monelle tuttu dia. Tätä samaa diaa jakaa muun muassa Suomen yrittäjät käyttää ihan tätä samaa
työvoimatutkimuksen taustaa, mikä mullakin tässä on. Ja nyt sitten viime vuoden lopun tiedot oli, että se noin 272 000 yritystä pois lukien maa, metsä ja kalatalous. Ja niistä, joka meitäkin, jos me ajatellaan nyt korkeakoulutettujen yrittäjyyttä, niin merkittävä osa on yksinyrittäjiä. Ja yksinyrittäjien määrä, kun on kasvanut siellä, tässä näkyy nyt vaan vuodesta 2009, mutta jos me katsotaan vuosituhannen alusta, niin me lähdettiin noin luvusta 123 000, nyt viime vuoden loppuun 194, ja mä tämänhetkisten ennusteiden mukaan, niin me aletaan tämän vuoden lopussa olla kyllä lähellä 200 000. Että siellä pelkästään niitä Y-tunnuksellisia yksinyrittäjiä on se noin 200 000. Palataan kohta sitten kevytyrittäjyyteen ja sen laajuuteen. Heitän vaan seuraavaa. Sitten koulutusasteista. Että siellä noin niin kuin tuosta koko yrittäjäpotista korkea-asteen on suorittanut se noin 120 000 yrittäjää. Ja jos heität seuraavaa, niin tulee ensin akavalaisten yrittäjien näkövinkkelistä, että paljon meitä on ja miten meillä jakautuu sivutoimisuus ja päätoimisuus. Aika lähelle puolet ja puolet. Ja tämäkään ei ole, tämä tilastointi vähän on näissä hankalaa, niin meidän arviomme on, että kun noissa sivutoimisissa ei ole kevytyrittäjiä mukana, että akavalaisessa joukossa sivutoimisia yrittäjiä on merkittävästi enemmän kuin toi noin 12 000. Päätoimisten osalta tilastot yleensä pitää paremmin kutinsa, että ne kohtuullisen hyvin jäsenet pitää ajan tasalla. Laitatko vaan seuraavaa? Sitten meillä niin kuin niitä lead-järjestöjä, jossa yrittäjiä suhteessa on eniten, niin sieltä kärjestä löytyy arkkitehdit, puheterapeutit ja psykologit. Sitten esimerkiksi allekirjoittaneen oma liitto on Suomen ekonomit. Meillä puhutaan noin 4% luokkaa. Tavallaan nämä mielikuvat siitä, että millä tutkinnoilla lähdetään yrittäjiksi, niin ne ei aina ihan matsaa keskenään. Helposti ajatellaan, että ekonomeista tulee paljon yrittäjiä, mutta ei se tilastojen valossa ihan niin näyttäydykään. Et siellä kärjessä akavalaisistakin on monet muut. No sitten se yksi murheenkryyni, joka liittyy myös korkeakoulutettuihin yrittäjiin. Meillä on viimeisen parin vuoden aikana, jos katsoo kehitystä 2021-2022, niin siinä noin 10% tipahtanut työnantajayrittäjien määrä. Ja tällä hetkellä nyt näyttää siltä, että vuoden ensimmäisen neljänneksen jälkeen luku oli noin 74, puolessa välissä vuotta suurin piirtein toi sama, siellä jossain 76-77 huitteissa, ja nyt mielenkiinnolla odotan, että mihin lukuun me tänä vuonna sitten loppuvuodesta päädytään, että kuinka suurena toi pudotus jatkuu, pelkäämme, että jatkuu. Tämä on se yksi murheenkryyni, ja tämä näkyy myös korkea-asteen suorittaneissa työnantajayrittäjissä. Työnantajayrittäjien osuus on radikaalisti tippunut tämän vuosituhannen aikana, ja kehityskulku on valitettavasti samansuuntainen. En mene nyt sitten, mä nyt käyn vaan tilastoja, mitä on tapahtunut. Tämä olisi pidemmän keskustelun paikka sitten lähteä analysoimaan, mitä täällä on taustalla, ja sitä koko ajan tehdään, ja tehdään vaikuttamistyötä sen eteen. Sitten pari huomiota tulee sieltä uusyrityskeskusten puolesta. Tämä sama sivutoimisen yrittäjyyden määrän kasvu, mutta sitten tämä kevytyrittäjyyden lisääntyminen. Mä haastattelin tuossa yhden merkittävän lasku palveluyrityksen toimaria ja käytiin vähän läpi tätä kokonaisuutta. Ja tämän hetken arvio on, että Y-tunnuksettomia kevytyrittäjiä on noin jopa 300 000. Ja sen kun lisää tuohon tilastoissa olevaan 200 000 yksinyrittäjä, niin meillä on 500 000 joukko. Se alkaa olla jo kohta yhtä iso joukko kuin on suurimman palkansaajakeskusjärjestön jäsenmäärä. Ja silloin siihen mun mielestä siihen todella pitää suhtautua täydellä vakavuudella. Heitä taas yhtä eteenpäin. Ja tuolla uusyrittäjien
Ja tämä on niin kuin mielenkiintoista, että nimenomaan uusyrityskeskusten kautta korkea-asteen suorittaneiden yrittäjien suhteellinen osuus, se on koko ajan pikkuhiljaa hilautunut ylöspäin. On tällä hetkellä nyt jo viimeisimpien tietojen mukaan yli puolet. Eli se korkeakoulutettujen yrittäjien osuus koko ajan siellä tuossa yrittäjäjoukossa ja eritoten tietysti yksinyrittäjäjoukossa, niin se kasvaa. Heitä vaan taas seuraavaa. No tässä oikeastaan vähän samaa toistellaan, että menen vaan eteenpäin. Sitten mä otan vielä, jos ehtii, niin mä otan vielä tuosta meidän kyselystä vähän niin kuin ilmiöön liittyen. Me tehtiin tämä just tämän vuoden alussa ja täältä vaan pari päähuomiota. En niin kuin sanottu matskun saa, tuossa on muutama dia tästäkin ja meidän tavoitteista, en mene niihin sen pidemmälle, mutta pari huomiota. Ensinnä taas se huolestuttava huomio, joka on myöskin tulee Suomen yrittäjien tai kyselyissä esille, kasvuhaluisuus on vähentynyt. Ja siihenkin on taas, se olisi oman keskustelunsa paikka analysoida, että miksi ei kasva, miksi ei työllistä jne. Sitten toinen, mihin me paneuduttiin, koska myös halutaan pitää yrittäjien terveydentilasta ja hyvinvoinnista huolta, yrittäjien jaksamiseen ja työterveyshuoltoon, ja muun muassa siellä sellainen yksinkertainen huomio tehtiin, että merkittävällä osalla yksinyrittäjistä ei ole, yli puolella ei ole työterveyshuoltoa. Että se olisi toinen, joka sieltä muun muassa pomppasi silmää. Oli siellä muutakin, että mistä voisi puhua, mutta se on sitten oman esityksensä paikka, että miten toi meidän yrittäjäkysely kertoo. Siinä ehkä noin niin kuin ilmiön kautta tärkeimpiä, että me nähdään se niin, että korkeakoulutettujen yrittäjien määrä on vahvassa kasvussa ja se noin jo 500 000 suuruinen joukko toiminimiyrittäjiä Y-tunnuksella ja kevytyrittäjiä, josta merkittävä osa ja kasvava osa on korkeakoulutettuja yrittäjiä, niin tämä ilmiönä pitää ottaa. Meidän te varmaan arvaatte, mikä mun mielipiteeni, että tämä pitää ilmiönä ottaa paljon vakavammin huomioon tässä yhteiskunnassa, kuin se ehkä monissa kohdin vielä otetaan. Mutta mahtavaa, niin kuin tuossa panelistit sieltä sohvalta jo muistutteli, että tässä on 10 vuodessa tapahtunut paljon. Mä lasken aina uuden yrittäjyysajan sieltä 2009 keväästä, kun Aalto ES perustettiin. Et sieltä se pikkuhiljaa alkoi asenne muuttua ja se on näkynyt ja se onneksi näkyy muun muassa siinä, että yrittäjien määrä kasvaa. Vaikka niin kuin sieltä panelistit myös totesivat, että voisi olla enemmänkin, niin onneksi näitä jo kuitenkin kivasti syntyy. Mutta siinä nyt muutamia huomioita tästä ilmiöstä. Jos jotain kysymyksiä herää, niin mielelläni vastaan kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitoksia Timo tästä todella valaisevasta esityksestä ja helikopterinäkymästä siihen, että minkälaisesta ilmiöstä oikeastaan kyse. Ja samalla kun toivotan linjoille myös tervetulleeksi Heidin, eli Heidi Savolais, joka meille alussa pitikin tuon videoalustuksen, niin muistutan yleisöä, että laittakaa vielä niitä kysymyksiä, niin kohta otetaan meidän panelisteille niitä esille. Mutta oikeastaan haluaisin nyt kysyä teiltä kaikilta, saa vastata se omasta näkökulmasta tai omista kokemuksista, mutta ilmiö on siis nousussa. Ollaan Ville ja Jarin ja Heidin tarinoista kuultu, että minkälainen on oikeastaan korkeakoulutetun yrittäjän arki ja polku. Ja te olette jokainen maininnut yksitellen sen verkostojen ja sparrauksen merkityksen, niin voiko Heidi vaikka ensimmäisenä sanoa, ja otetaan sitten teiltä muiltakin kommentit siihen, niin miten näitä verkostoja lähdetään sitten rakentamaan? Löytyykö ne itsekseen, tuleeko ne toiminnan ohella? Mitä hyviä vinkkejä siihen on? No kyllähän se lähtee meidän yrittäjien omasta innokkuudesta ja siitä, että me lähdetään niin kuin rakentamaan sitä verkostoa. Ja mä näkisin sen, että meidän ei pitäisi nähdä kaikkia meidän naapureita meidän kilpailijoina, vaan yhteistyökumppaneina. Et esimerkiksi matkailualalla me voidaan saavuttaa isompia asiakasryhmiä, jotka saapuu ulkomailta Suomeen tai vaikka jonkun ison konferenssin asiakaskunta, jos me tehdään yhteistyötä, mutta kukaan yksin ei pysty sitä tekemään. Yksi ei kannata jäädä. Jari ja Ville, mitä te sanoisitte? Miten niitä verkostoja lähdetään oikeastaan rakentamaan, että ei jäisi siis yksin? Kyllä, mä sanoisin, että se oma aktiivisuus ja uteliaisuus on erittäin tärkeässä roolissa siinä, että lähdetään tekemään mielenkiintoisia asioita ja siinä samalla sitten
lähtee itsekseenkin laajeneen se verkosto. Ja kyllä se oma aktiivisuus siinä on avainroolissa. Ja toki tuossa, kuten Heidi nostikin esiin, niin omat naapurit on ihan hyvä lähtökohta lähteä rakentamaan sitä omaa uskallusta siihen verkostojen rakentamiseen. Mutta se, että näin niin akateemisella puolelta, niin kaikki konferenssit, omaan alaan liittyvät tilaisuudet, tapahtumat, sitten kun yritystä lähtee viemään eteenpäin, niin sitten jatkaa sitä konferenssien ja tilaisuuksien osallistumista ja sitä kautta luomaan niitä verkostoja. Ja se on, vaatii työtä, vaatii jalkoja, vaatii leukoja, mutta sitä kautta niitä verkostoja ja potentiaalisia asiakkuuksia sitten rakennetaan. Ehkä Viljeltä voisi ihan nopeasti kysyä, kun kuitenkin tämmöiset asiat kuin rahoitus ja mitä Jari mainitti tästä proof of concept -rahoituksesta, niin auttaako innovaatiokeskus ei ainoastaan ideoiden sparrauksessa, vaan myös sitten oikeiden henkilöiden löytymisessä? Kyllä, ehdottomasti, että se on osa sitä toimintaa myös. Koitetaan törmättää näitä esimerkiksi tutkijoita ja tulevia yrittäjiä vaikka sijoittajien kanssa ja muiden kumppaneiden kanssa ja liiketoiminnan osaajien kanssa ja näin päin pois. Eli sieltä löytyy monipuolisesti myös verkostojakin. Miten sitten verkostojen kokonaisuudesta, vaikka Timo seuraavaksi voisit ottaa tähän tämän kansainvälisen aspektin, että meillä Suomi on vielä pieni maa, erittäin osaava ja upeita ihmisiä täältä löytyy, mutta miten sitten tämmöinen kansainvälinen näkökulma, näkyykö se esimerkiksi tuossa teidän tutkimuksessa, niin minkälaisena tekijänä? Esimerkiksi Heidin tarinassaan siellä olikin jo partneri löytyy amerikkalaisesta, joka pystyy auttamaan sitten suoraan tuotekehityksessä ja verkkosivujen rakentamisessa, mutta miten kansainvälisyys näkyy yrittäjien verkostoissa? No joo, se ei näkynyt ihan tuossa kyselyssä suoraan. Me ei myöskään, ehkä mä otan tästä pienen vinkin meille, nappaan korvan taas seuraavaan kyselyyn, että siitä voisi vähän ehkä huolellisemmin vielä kysyä. Sitä ei sillä tavalla kysytty, kun kysyttiin kasvuhalukkuudesta, mutta siellä se, kun se rivien välissä sieltä tulee vastaan, että niin kuin Heidikin tuossa totesi, ja kun ajattelen sitä omassa päässäni uutta aikaa vuodesta 09 ja startup-genren koko sitä henkeä olla aidosti globaali heti alusta lähtien, niin kyllä se siellä niissä kasvuhalukkaissa ja kasvuun pyrkivissä korkeakoulutetuissa yrittäjissä näkyy. Et se on arkea, ei lähdetä, niin kuin Heidi sanoi, ei lähdetä pelkästään ajattelemaan tämän pienen markkinan rajoja, vaan lähdetään automaattisesti kauemmas. Se, mitä voisi olla enemmän, voisi olla myöskin järjestöjen välistä yhteistyötä, että miltä osin miten sitten kykenisi vielä paremmin kansainvälistyviä yrityksiä auttamaan. Erittäin hyviä pointteja. Heidi, haluatko sinä kommentoida tähän kansainvälisyysasiaan vielä jotakin lisää, mitä videolla sanotun lisäksi haluaisit sanoa? No ehkä se meidän alalla, matkailualalla korostuu se kansainvälisyys, jos verrataan jonkun muun toimialan yrittämiseen, mutta kyllä mä näkisin, että Suomi on niin pieni markkina, että kyllä tuolta kansainvälisiä rahoja me voitaisiin kyllä Suomeen ohjata enemmänkin, että kyllä se koko Suomea yhteiskunnallisesti hyödyttäisi, jos me saataisiin kansainvälisyyttä enemmän kaikilla mittapuilla. Ja Jari voi ainakin kertoa oma yrityksensä näkökulmasta. Teillähän on, sanotaanko, jos tulevaisuuden yrityksen voisi jollakin tavalla muotoilla olemassa olevaksi kokonaisuudeksi, niin teillähän on aika kansainvälinen, ei-paikkasidonnainen yritys, eikö näin? Joo, tämä pitää hyvinkin paikkansa, että asiantuntijatyö, niin se ei välttämättä vaadi sitä yhteen samaa toimistoa, vaan se, että meillä on nyt porukkaa, meillä on Unkarista, Suomesta eri puolilta, ja nykyiset tietoliikenneyhteydet, puhelinyhteydet edelleenkin mahdollistaa hyvin sujuvan yhteistyön ja verkostojen rakentamisen myös sitä kautta, ettei ole pelkästään omien suomalaisten verkostojen varassa, vaan sitten pystytään hyödyntämään myös meidän ulkomaisten kumppaneiden, yhteistyökumppaneiden, työntekijöiden omia verkostoja. Se on kyllä upea esimerkki tämmöisestä toiminnasta. Otetaanpa nyt näitä yleiskysymyksiä, mitä on tullutkin tänne. Näitä ei ole osoitettu kenellekään spesifisti, joten voitte ottaa puheenvuoron siihen, mutta ensimmäinen kysymys, mikä täältä tulisi, olisi tällainen. Miten korkeakoulu tai tutkijatyyppi voi oppia myyntiasennetta ja taitoja ja saada rohkeutta myyntiin?
Saako aloittaa? Saat aloittaa, Timo, ole hyvä vaan. Tämä on sama murhe varmaan kaikilla yrittäjillä, ei pelkästään korkeakoulutetuilla. Täällä on monta kertaa korostettu asenteen ja uteliaisuuden ja aktiivisuuden ja avoimuuden merkitystä. Ei se sen kummempaa ole. Lähteä mukaan, lähteä hakemaan lisäkoulutusta ja rohkeasti vaan hypätä sinne kylmään veteen, jos se myyntityö tuntuu ensi alkuun hankalalta. Ei se millään muulla tule. Se oli selkeä vastaus. Haluatteko muut panelistit kommentoida? Vahvasti komppaan. Ville komppaa tältä sohvalta. Jep. Entäs Jari tai Heidi? Samoilla näkökulmilla. Oliko Heidillä lisättävää? Linjoilla, että se viestintä ja sen oman yrityksen ja sen tuotteen esille tuominen, niin sehän se lähtökohta on, että vaikka meillä olisi kuinka hyvä tuote tai palvelu, niin kuka sitä voisi ostaa, jos me pidetään sitä vähän niin kuin piilossa. Sieltä tuli erittäin hyviä työkaluja. Näihin hän saa myös apua, kuten Ville tässä aikaisemmin sanoikin, eli kannattaa etsiä ja löytää. Etsivä löytää. Kyllä vaan. Toinen kysymys, josta jo vähän keskusteltiinkin, mutta mistä saa apua rahoituksen hakuun? Haluaako Ville heti ensimmäisenä siihen? No, mikäli olet Oulun yliopiston tutkija tai opiskelija, niin esimerkiksi innovaatiokeskus auttaa tässä. Eli sieltähän löytyy tosiaan tätä vaikka proof of concept -rahoitusta, mitä on Business Finlandin rahoituksia, ja sitten on esimerkiksi Euroopan tasolta rahoituksia. Niihin löytyy sitten oma tappuunsa. Iso laaja valikoima. Kyllä, plus sitten on myös kontakteja näihin sijoittajiin, mitä on yksityisiä. Ja sitten on säätiöitä tietenkin ja kaiken näköisiä lähteitä. Niin, sinne löytyy jeesiä. Taisi olla aika kattava vastaus. Otetaan vielä yksi yleisökysymys. Tämä menee ehkä Jarille ja no kyllä Heidillekin osalta, että miten voisin yhdistää kevyt yrittäjyyttä samalla kun olen täysipäiväisesti töissä. Onnistuuko se? Vähän kysymysmerkki. No, haluatko Heidi? Aloittaa, että onnistuu erittäin hyvin, että meilläkin on tosi laaja alihankkijaverkosto ja me ei voida niin kuin tarjota kokoaikaista työtä kaikille. Niin se verkosto muodostuu siitä, että kaikki tekee vähän sitä omaa juttua, mutta sitten sen oman työnsä ohella tehdään esimerkiksi mun yrityksille keikkaa. Eli se on hyvinkin tyypillistä, varsinkin matkailualalla, että tehdään palkkatyötä ja sitten toimitaan yrittäjänä tai vaikka kevytyrittäjänä monille eri firmoille. Et ei se ole välttämättä yksi tai kaksi. Me välillä vähän vaihdetaan lippalakkia, että kenen keikalla me tänään ollaan ja huomenna mennään toisen firman keikalle, mutta yhdessä. Sanoisin, että ehdottoman hyvin pystyy yhdistämään kevytyrittäjyyden tai yrittäjyyden ja palkkatyön. Ja tähän voisi jatkaa vielä, että myöskin tämmöisessä niin kuin asiantuntijatyössä, että itsekin olen siis yliopistolla edelleen projektipäällikkönä ja silti sitten pystyn tekemään niin kuin firmalle ja myöskin muille firmoille sitten keikkaa. Että kyllä se on niin kuin mahdollista aikataulun resurssointi ja myöskin sitten avoimuus omien työnantajien suuntaan, että tällainen on, ja että se on myös mahdollista sitten työnantajien puolelta. Eli kysyjälle voi sanoa, kuulitte sen täällä tänään, kyllä onnistuu, vaatii vaan siellä sitten resurssointia ja oman toiminnan. Saako joo, jatkava, yhden sanoo. Lyhyen, yhden termin vaan nostaa esille tuohon jatkona viimeiseen kollegan puheenvuoron sivutoimilupa, että varmistakaa tosi avoin keskustelu työnantajan kanssa ja sitten varmistakaa, että teillä on lupa toimia, niin onnistuu erinomaisen hyvin. Loistavaa. Saatiin sekä asennepuoli, mutta myös tuo byrokraattinen näkökulma otettu, että kaikki on kunnossa. No mutta arvon paneelistit, kuten tässä on jo pari kertaa sanottu, niin teemasta me voitaisiin vielä keskustella ihan helposti toinenkin tunti. Mutta meillä alkaa vähitellen meidän paneeli tässä kohti loppua kulkea. Ja oikeastaan mä haluaisin kysyä teiltä viimeisen kysymyksen, johon yhden selkeän kohdan haluaisin, että voisitte nostaa sieltä. Eli jos teillä olisi valta, resurssit, myös ääni, mikä tällä hetkellä kaikilta löytyy, niin mitä meidän pitäisi tehdä korkeakoulutettujen yrittäjyyden tukemiseksi tai parantamiseksi tulevaisuudessa entistä enemmän? Iso kysymys. Lyhyt vastaus, mutta kuka haluaa aloittaa? Mä voin vaikka tältä kaukaa heittää Noniin, anna ensimmäisen mennä, ajatuksen, kun on meillä myös tuolla tavoitteistoissa, että sitä yrittäjyysosaamista
pitäisi saada vielä laajemmin kaikille koulutusasteille ja kaikkiin tutkintoihin. Että se on vaan vielä, taisi joku, jompikumpi panelisti joku sanoakin sen, että omaltakin taustalta vaan niin löytyy se sama tilanne, että aika heikosti sai sen oman tutkinnon suorittamisen yhteydessä valmiuksiin ja yrittäjyyteen. Et siinä oli saava, jos saisi sellaisen niin kuin yhden toiveen esittää, niin lisää yrittäjyysvalmiuksien koulutusta joka paikkaan. Toinen pointti voisi olla, että pidetä ne resurssit avoimena. Eli ne on aina helposti saatavilla ja löydettävissä. Että sitten kun tulee se mahdollinen tarve sitten yrittäjyyspolkuun tai jotakin kiinnostuksia, niin ne löytyy tuosta noin. Sinne sitten itse tutkailemaan. Ja sieltä myös se viestintä nousi, erittäin konkreettisesti. Nostaisin vielä sen esiin, itse asiassa komppasin vähän molempia tässä näitä vastaajia siten, että olla siis tämä yrittäjyys, kasvatus, koulutus mukana vaikka näissä orientoivissa opinnoissa. Ja myöskin se, että sitten olla nämä yrittäjyyspalvelut, että ei pelkästään ovi, tervetuloa, ota rohkeasti askelia, tule sisään, vaan se, että yrittäjyyspalvelutkin olisivat niin kuin rohkeasti mukana osana niitä opintoja esittäytymässä, kertomassa palveluista, sparraamassa, jota kautta sitten se luonteva yhteys ja se kynnys madaltuisi sitten huomattavasti. Erittäin hyvä pointti. Yhteispelillä se toimii. Ja Heidi, sinulla oli upea mahdollisuus aloittaa meidän webinaaria. Nyt saat sitten sen myös olla vetämässä yhteen, niin mikä olisi sinun ehdotuksesi? Semmoinen yrittäjämyönteisyyden lisääminen ja semmoinen, että uskalletaan lähteä yrittäjäksi. Ja sitten myös niin kuin tiedon jakaminen, että se yrittäminen ei oikeasti ole mitään rakettitiedettä, mutta kun ne uudet yrittäjyyttä aloittelevat tai yrittäjyyttä suunnittelevat ihmiset miettii, niin se, että sitä tietoa olisi helposti saatavilla. Siinä oli selkeitä konkreettisia ehdotuksia ja totta kai juontana minun täytyy katsojille sanoa, että nyt minä haastan teidät sitten myös olemaan mukana tässä yhteisessä tekemisessä, niin sillä me päästään eteenpäin. Jari, Ville, Heidi ja Timo, kiitoksia paljon, että olitte meillä vieraana webinaarissa ja toitte oman kokemuksenne ja näkemyksenne kaikille kuultavaksi. Kiitoksia. Kiitoksia. Mukavaa viikonloppua. Kiitos. Mukavaa viikonloppua teille ja arvon katsojille sanon vielä sen, että kiitokset, että olitte mukana. Kiitoksia paljon kaikista kysymyksistä ja muistutan, että meillä on vielä jäljellä yksi MY Studio -webinaari. Se tulee olemaan 24. päivä marraskuuta ja aihekin on vuoden aikaan sopiva nimeltään Valoa pimeyteen, ketterä muutoskyvykkyys. Siitä voitte jo arvata, että mistä silloin puhutaan. Mutta nyt kiitokset, että olitte katsomassa MY Studiota. Hyvää viikonloppua ja nähdään taas.